Kittu. Jaha, terve puo. Joo, se alkaa olla se lauantai, alkaa. Kohta joulu lähempänä kuin juhannus. Tässä näin joulun eilen, niin ruvetaan laittamaan tämän kitin toinen lamppu. Kuusta ensin. Tuosta merkata, mitä pitää sitä hiio. Minä oikeastaan näitä vähän pyöristelen tuossa. Missä se tuntuu? Eli tästä näitä vähän. Tuota ei. Ihan vähän tuosta. Hioin ne pyöristelen. Niin tämä alkaa kohtuu hyvin olla kohdalla. Ihan pikkusen pois eteenpäin tuota. Alapuoli on ihan ok. Ihan jos, no vähän just tassoa tuoltakin. Näitä vähän sen tuossa, näitä pikkusen pyöristellään tuossa. Sitten on vaan muoli ja muoli vielä, niin se on justista. Ihan aavistuksen verran tuota sparraa siitä tuota eteenpäin. Tosin se ei kyllä hirveästi hyödytä, minä joudun tämän irrottamaan kyllä nyt. Irrottamaan joudun tämän vielä. Mutta me jätetään sen verrokiksi tuohon. Ne on pitää se hiio ja muolata sitten ja sitten vasta paikalle. Tämä laitaisi olla kohtuu ok. Katsotaanpas tuota nyt. Samahan se on tuossakin. Ainoa ystävä. Tämä tässä sama homma. Sama homma melkein tehtävä. En sitä minä nyt en millä. Ainoa ystävä. Niinhän se melkein on. Muuks muutussa on samanlainen homma. Se paska läjällä. Niin se on. Se on tuosta leikattava. Tuosta ja sitten tuosta. Käytetäänpäs tuota lamppua ihan. No. Minä en menisi.
Se on... Mulla on noin. Se on kiinni. Jossa perseessä. Ainoa ystävä. Ei tarvitse. Eikä se siihen mene. Mikä tuo sormilla lähti kieltä? Tässä on näin tässäkin auto. Niin paha tuo pumppi. No, mikä siinä? Kiinnittää ne räväkin. Samanlainen juttu siinäkin. Samanlainen, pitäis olla samanlainen. Tämä on mallinen. Tuosta leikattava. Tuosta leikattava ainakin siitä. No periaatteessa nämä samanlaiset puolet pitäisi olla. Periaatteessa. No se mennään samalla tavalla. Minä tuossakin tätä. Tästä suurin piirtein tuosta tuosta. Tuosta pois. Leikataan tuo alanurkka ensin ja passaillaan sitten tuota ylänurkka. Siitä vastaan mä näen sinne väärin mystä. Mä näen sinne. Vaihdetaan maskeja keskellä.
Tää. Mestaria meikäläistä sua, mutta joo. Mä sen kostetaan tuota kokkeilla. Nyt kokkeilla. Mä leikon sen. Uskoisin, että se on aika lähelle. Lähelle siihen jää. Käypi. Käypihän se. Ainoa ystävä. Tää nyt sitä melkein vaan ensin se tohon kiinni. Tämä passailemaan sitä sen paikalle. Alareuna kyllä nyt käypi. Hetkinen, on se tuolla miten? No on se. No. Tuonkin. Tässä vähän näkis vähän mitenkä se. Mitenkä se siinä tullu ole. Sovittelua ja kokkeilua, että muuta oikein tämä. Tuolla alalla on kiinni ja yli. Näin sen ruuvilla vielä nuo näkyy vähän mitenkä se siinä on. Tää.
No, elähän ne. Se ei varmaan ylemmäs tuo nouse. Kats siitä. Ei se oikeastaan nouse. Ei se nouse sen eri. Katso se tuolta. Kyllä tuosta kun vielä tuolta ihan himpun verran. Tuolta. Ihan aavistuksen hiomalla saa tuolta. Mitenkäs se tämä ylä? Se on samaa siihen kuin tuohonkin, niin se on samaa tehtävää. Se pimpun verran ottaa kiinni tuota alla. Muuten se on tässä samanlainen kuin tuollakin. Se on tuo. Joo, se on joku tuo. Tuon leikkaamaan tuosta pois. Vieläkin tuo, se on samanlainen nyt kuin tuossa toisessa oli, jotta se näytti, että se ei sovi mitenkään. Mutta sen kyllä pitää sopia. Tämä yläpuoli leikattiin tuo kokonaan tuosta. Tuosta poikki. Siinä on sama homma. Minä silloin kettätti joutuuko tästä, mutta ei sitä sitten joutunut, vaan se siitti tuo, jotta se... Se pitää sitten, kun se leikko, niin panna noilla ruuvilla kiinni kunnolla myös tuota alla, niin se tulee oikeaan kohtiin. Allaatta se nyt käypi. Himpun verran sieltä hijaa se on tuota alanukko. Eiku irti. No ei sitä kun tuu. Siitä nyt irti. Voitetaan leikkeelle. Niin tosta vähän hiaso. Tosta leikkoo tuo samalla tavalla kuin... Joo. Oikein muuta vaihtoehtoa sinne.
Ei ole nothing else to do. Täs tuo nyt leikata ensin sille. Sitten vähän hioskella. Hias. Niin, täs nyt eilen leikkasin. Niin, no se täs tuosta. Tietysti jos tuosta saisi, mutta tää ei kyllä... Ei peltapäin oikein suossa mennä kyllä vielä. Mitäs tuosta? Mitenkä minä se eilen leikkasin ja mä saisin? En muista niin kauan sitä aikaa. Useita tunteja. Mitenkä minä sen puolikkaan? Tuosta sen saa hieman vinousta tuonne päin. Tää vois vähän se hiiä. Tuosta tota ranttia. Tuosta vähän sen. Vähän sen tuosta. Tuosta. Tuosta ensin vähän.
vierinpäin. Näin onkin. Nyt on pikkusen enempi hiottu kuin tätä. Eli teoriassa pitäisi jopa mennä siitä. Katsotaan. Se siihen kiinni. Alareunasta tuo sopii näköjään olla, se jäpi tuolla tuon alle, niin se ei haittu sinne. Annapa se kiinni ja minä panen tämän kiinni sillä tavalla, jotta se on suurin piirtein oikealla kohdin. Täällä. Sillä tavalla, että se on niin oikeassa avauttia rallaa oikeassa kohdassa. Pitäisi olla. Osa oli kyllä semmoisia, että ei ihan ollut alkuperäisiä ennen. Joku muukin näitä aukassuja purkannut. Panen yhden tuota. Tästä ristipientä. On kyllä ehkä liian iso tuo. Ehkä mitäs pieniä ruokia. Tietysti menis nämä. Ei siinä omansa ei ollut kaikki, ei kyllä ennen omia ollut. Tässä tuommoisi. Tuollakin sen tehtiin. Ja katsoo, vähän löytyisikö pieniä ruumia. Löytyvän niitä ruuvia, mitä siinä on. Tässä piti kyllä tässä olla. Ne on vähän eri. Kyllä, nuo on kyllä nämä, ne kyllä oli siinä. Ne on kyllä liian iso. Hirmuset holeet. Mä vähän kahvi. Löytyy melkeinpä, voit sanoa, että niinku sopivia. Sopivia sauna uuni. Torksia vielä avata. Sitten on torksipia. Mutta yksi tuommoinen. Sopiva ruumi. No, annan noilla kuten. Olen pannut tuonne sisäpuolelle ja mua on mustiksi. Niin no, lähden nyt lähde vielä. Pannaan kiinni. Ainoa ystä. Se pannaan tuonne kiinni. Onpas tuo ylimäni ja siihen kouhalle. Pysyy se paikoillaan. Alle voisi laittaa nuoja. Nyt se on kyllä altaalta. Annapas vaikka tuon laitimmaisen kerran. Ainoa ystävä. Tuota alalta kiinni, niin tavallaan se on. Sitten sillä tavalla, kun se kuuluisi olla siinä. Osa muoi, osa ei osi muoi.
laitetaan vähän sen nuihin. Mitenkä se nyt käyttäytyy tässä? Ihan ei sovi. Mitenköhän tämä on vähän erilainen tässä? Ei ole kyllä paljostakin. Samalla tavalla hiottu kuin tuokki. Onko sitä enempi tuota? Mitenkäs tämä taaksepäin? Tuota otetaan tuota auki ja tästä otetaan tätä auki. Saatko tämä menemään taakse? Vähän. Mä en tiedä vähän. Siihen pääsee, että tässä sopii, mutta se sitten pitää tutkia, mennäkö se tuo konepeiti sopii, kun se sitten. Himpun verran taaksepäin. Se jääb tuona vähän paksummaksi tuoja. Mä nyt käypi alareunasta tos hyvin. Yläreunasta ei ihan käy. Tekö sitä pikkusen tuosta hiasta? No ei kyllä paljon. Tuosta kohti ihan vähän. Vedän tuon konnen. Vedän sen sille. Tässä paikoilla. Olen. Ja semmonen vähän sen semmonen käy. Jos tässäkin se jääpi nyt tuon konepelin kanssa samalle tasolle. Nyt kokeillaan sitä konepeliä kiinni sitten. Ainoa ystävä.
maan puolesta kyllä menisi. No se aavistuksen. Mä se. Nyt se on kiinni. Se pikkusen se ottaa tuosta. Eli sitä ihan milli tänne päin. Kun siinä varra. Muuten se kävisi aika hyvin. Ihan himpun verran ottaa tuu. Eli sitä ihan tuhannesta millin verran tänne. Se on vajaa. Ihan se millin tuu. Se nyt sopii sitten auki. Sopii se hyvin. Ihan vähän ottaa vielä tuosta. Muuten se kyllä käypi. Vähän ottaa tuossa, ihan vähän. Just a little bit. Ei vielä tasoittu tuohon. Himpun verran jääpä. Kyllä sinne pahin. Kupas nyt konepeltiä. Mä en tullut tuosta. Ehkä himpun verran voin milliä siirtäisi tuota. No tämä on samalla tavalla. Ihan tuhannesosaa millin, kun siirtäis tuota. Ja pitää sitten, kun muualla on, mä niin passata. Ihan vähän. Että kokeillaan nyt toimintaa. Toimii hyvin. Pannaanpas konepelti kiinni. Joo. Niin kuin voidaan tuosta ottaa.
se et haittu sinne mitään. Ja tämä on nyt tuon kanssa samassa. Samalla se tavalla tuossakin se on ihan tuossa. Se on näissä muutenkin amerikkalaisissa vähän sovituksen tehtävä. Mukaan. Joo. Eihän se seuraavaksi ruveta ne hiotaan. Ja pitää ottaa irti hion vielä ja muualat. Sitten suvitellaan ne paikalle. Oh jee. Yes, box. Eihän siinä. Seuraavaksi ne pitää vielä kerran irrottaa, hiottaa niitä vähän siistittää ja muolia pinta. Ai niin, tuolla pitäisi katsoa minun ne muolit. No eli joksahti päihin, kun tuota... Mitenköhän kun ne oli talven tiellä on nämä. Kestäkö nämä pakkasta? En nyt ole mennä pilalle nämä minun muolit. Muolit, onko mennä muolit pilaa? Muolit on mennä pilaa. Muolit. Tässä on Black Satinia. Onko tässä mitään tuosta säilytyksestä? Se on kyllä niin pienellä tämä teksti, pitäisi olla tuo mikroskooppi, jotta saisi. Suojaa lämmön. Tästä pakkasesta kyllä puhuta mitään. Jospa nämä nyt olisi säilynyt. Sittenhän tuon näkyy. Spray paint. Black satin tuossa. Ja sitten oli sitä masto, niin sitä muoviprimeria. Muovipohjamaali. No, jospa ne nyt olisi säilynyt. Kohtapa sen sitten nähdään. Next episodeissa. No irti hänet herran. Irti. Tää pitääkin irti ottaa. En minä tuossa saa niitä maalattua. En saa tuossa niitä maalattua. Nyt pitää hioa vähän niitä vähän siistiä ja maalata ne sitten. Joo!